ainahan tämä tonni vitonen kiinnostaa, vaikka se ei nyt tällä kertaa maaottelua ratkaisekaan millään tavalla. Suomi voittaa miesten maaottelun oikein selvästi. Mukana ovat tässä kilpailussa numerojärjestyksessä 1 Juha Kukkamo, 2 Anders Rokkas, 3 Sami Valtonen. Sitten juoksee numerolla 5 Jörgen Zaki, numerolla 6 Jonna Lasell ja numerolla 9 Niklas Österberg, eli eilisen kasin voittaja. Dirsche on jäänyt näköjään tästä kilpailusta pois, eli hänen piti, Richard Dirsche piti alun perin juosta tällä matkalla, mutta hän ei ole nyt sitten mukana. Ja yksi syy varmasti on se, että Ruotsilla kun ei ole mitään mahdollisuuksia enää miesten maaottelun voittoon, niin hän ei lähde turhaan tässä urakoimaan, mutta siitä huolimatta luvassa on mielenkiintoinen taistelu, taktiikka, juoksu. Juha Kukkamo juoksi eilen kasin, oli kolmas, ja Dirsche voitti siis eilen kasin. Näistä juoksijoista tällä kaudella kaikkein kovimman tilastoajan omaa Kukkamon 3.43.21. Ja hyvin tasainen ryhmä tämä Niklas Österbergin 3.47.44 on ryhmän heikoin tilastoaika, mutta miehet ovat noin 4 sekunnin sisällä tällä kaudella, joten siinä mielessä täysin ennalta arvaamaton tämä tilanne tulee olemaan. Sami Valtonen kärkeen. Valtonen juossut parhaimmillaan tämän ajan alle 3.42 ja hän on tässä ryhmässä Jörgen Zakin jälkeen toiseksi kovimman ennätyksen omaava juoksija. Eli Zaki on juossut sen suomalaisittain harvinaisen ajan, eli alle 3.43.38.35, mutta ihan kävelyähän tämä on niin kuin näkyy. Ja tässä nyt sitten yleisöä viihdytetään tällä viimeisellä lajilla ja todennäköisesti rykästään sitten vasta loppukirissä kaikki peliin, mitä löytyy. Muutenhan tämä niin kuin näkyy, niin on aika tällaista rauhallista iloittelua ja yleisön odotukset ovat sitten vaan siellä loppukiritaistelussa. Kimpärinaalilla on tämän kauden Suomen ykkösaika ja niihin aikoihin tietysti ei kannata edes nyt vertailla, kun tässä ei kukaan halua edes lähteä minkäännäköistä juoksua tekemään. Ei siinä suomalaisillakaan mitään halua ole ja varsinkin Kukkamo, joka kasi juoksi eilen, niin katselee siellä takana, että kannattaako tässä edes lähteä juoksemaan ollenkaan. Valtonen siinä sitten vähän töni ruotsalaisen kanssa myöskin. 68,5 sekuntia ensimmäiseen 400 metriin, eli Mennään kympin vauhtia. Naisten kympin vauhtia silloin, kun kiinalaiset juoksevat. Ja nyt sitten Sami Valtonen saa ilmeisesti tarpeekseen siitä, että täällä yritetään epätoivoisesti letkautella jotain vauhdista ja menee sen verran kärkeen, että vauhti vähän lisääntyy, mutta ei kuitenkaan merkittävissä määrin. Jon Lazelle on kakkosena tämä numero 6. Sitten numero 5 on Jörgen Zaki, joka varmasti on tässä, jos tämä loppukiritaistelu menee, niin ehdottoman vaarallinen kaveri. Ja sitten Anders Rokkas ja Sami Juha Kukkamo tällä hetkellä ovat suomalaisista siellä sitten kahdella viimeisellä paikalla. 2 kierrosta matkaa maaliin ja Valtonen katselee siinä, että hellurei, eipä tässä nyt mitään kiirettä näytä kenelläkään muullakaan olevan. Siitä huolimatta yleisöllä näyttää olevan vielä hauskaa edelleenkin täällä, kun maaottelu miesten osalta päättyy Suomen selvään voittoon ja naisille vastaavasti se tulee aika selkeä tappio. Toinen kierros sentään 67 sekuntia, eli 2.15.34 oli 2 kierroksen väliaika. Ja nyt siellä jonkun verran sitten taas vauhti kiihtyy. Anders Rokkas parantelee asemiaan. Rokkas nyt siinä Juha Kukkamon takana kolmantena. Lazelle on ykkösenä. Ja tarkkaavasti siinä nyt jokainen seurailee, koska tässä tietysti tulee vähän sama tilanne kuin naisten juoksussa tuli, että siellä mentiin ja kompuroitiin sitten jatkuvasti siellä pientä tönimistä on. Ja maattelun historiassahan näitä protestejakin on jonkun verran nähty ja nyt sitten alkaa tietysti vauhti kiihtyä oikein tosissaan ja yllättävää kyllä, niin vauhti kiihtyy niin paljon, että siellä Valtonen ainakin tällä hetkellä vielä ei pysty tähän kiriin vastaamaan ja vähän samantyyppinen tilanne on siellä yllättäen sitten toisella ruotsalaisella, mutta nyt ryhmä on sitten alkaa jälleen olla yhdessä nipussa. Lazelle vetää, Kukkamo kakkosena, Zaki kolmantena, Rokkas neljäntenä, Valtonen alkaa jäädä Niklas Österbergin kanssa ja sitten Kukkamo, pistääkö Kukkamo sieltä sitten pellit auki. Viime kesän Kalevan kesä on kaksinkertainen Suomen mestari Juha Kukkamo. Tänä vuonna sitten ei mennyt ihan yhtä hyvin. Kukkamohan otti tänä vuonna Kalevan kisoissa kasilla 3. paikan ja sitten käydään loppukiritaistelu, jossa näköjään yllättäen Kukkamo on sitten ainoastaan ruotsalaisten kanssa siellä taistelemassa. Jörgen Zaki avaa sieltä vielä viimeisenä, mutta nyt Kukkamo ihan oikein sulkee sen tien ja menee kärkeen, ohittaa siinä Lazellen helposti ja Kukkamo ottaako hän sitten vielä maaottelun voiton tässä. Tonni vitosella ottaa ja kevyesti. Anders Rokkaskin tulee sieltä taustalta vielä. Kukkamo hallitsee tilanteen täydellisesti ja Rokkas ottaa sulle kaksoisvoiton. Kyllä, Kukkamo voittaa, Rokkas kakkosena, Lazelle kolmantena, Zaki neljäntenä.
Niklas Österberg viidentenä ja Sami Valtonen kuudentena. 3.54.68. Onneksi sen verran saatiin vähän viimeisellä kierroksella vauhtia lisää, ettei tarvinnut ruotsiottelun historiankirjoihin pistää miesten tonnin vitosella yli 4 minuutin loppuaikaa. Sen verran siinä sentään juostiin ja Juha Kukkamo ratkaisee homman helposti. Anders Okkassa loppukirillään sitten ottaa Suomelle kaksoisvoiton. Eli tällä lopullisesti sitten vielä tehtiin lisää eroa Ruotsiin. Voittaja Juha Kukkamo. Ja pisteet 13.9, eli loppupisteet Suomi 223, Ruotsi 187. Eli tämä hyvitys viime vuoden tappiolle oli kyllä mahtavan suuri. Nimittäin aika monet veikkasivat ihan muutaman pisteen eroa, muun muassa minä, mutta sitähän tuli sitten lopulta 36 pistettä. Ja tässä vielä tämä loppuspurtti. Juha Kukkamo hallitsee tilanteen täysin ja Anders Rokkas nousee sieltä vielä kakkoseksi. Yllättävän kesyä oli tietysti tämä ruotsalaisten kirikyky, ja no se nyt arvaakin, kun tiedetään, että maaottelu oli ajat sitten jo ratkennut, niin eipä sitä nyt silloin enää sitä puristusta välttämättä löydy tarvittavaan paikkaan, ja niinpä Suomi ottaa kaksoisvoiton. Suomi hallitsi radalla kyllä tilanteita hyvin, ja nimenomaan radalla tätä eroa pystyttiin tekemään. Se pitää muistaa, meillä oli paljon hyviä kenttälajeja, mutta radalla tapahtui paljon. Ja tyrmäystipat tulivat heti alussa miesten pitkällä aitamatkalla. Sen jälkeen isänät määräsivät tahdin ja emännät hävisivät, ja tässä tonni vitosen tulokset. Eli Kukkamo Rokkas kaksoisvoitto Suomeen, Valtonen kuudes, ja loppupisteet kerroimme jo 223-187, ja kerrotaan vielä.